Kattokaa, mitä tää viikko on tehnyt mulle. Tiedättekö, mitä tällä viikolla on tapahtunut? Mä kuvasin mun talon esittelyvideon. Nää finnit tulee varmaan siitä, että mä oon stressannut sitä videoa. Mulla oli kuvaaja täällä mukana. Ja sitten me otettiin kuvia kaikkea. Arvatkaa, kauan meillä meni. Melkein 8 tuntia. En valita, ihan pirun hyvää settiä tulossa, mut toi on niinku, toi nostaa mun YouTube-videoiden tason näin korkealle. Johtuu ehkä siitä, että mä en itse kuvannut enkä editoi sitä. Mä malta oottaa 4.9. kello 14. Mä haluan kertoa teille kamalimpia juttuja, mitä mulla on käynyt. Joko ne on oikeesti kamalia, tai sitten on kamala hauskoja. Sitä ennen oikeesti iso suositus. Nyksin tämmönen Bear With Me setting spray. Tätä voi käyttää siis setting spraynä tai primerina. Multitasking spray. Mun meikkipohja on ikin näyttänyt näin hyvältä, niin kuin ennen kuin mä tajusin, että tätä voi käyttää primerina ja setting spraynä. Mä oon reissannut aika paljon mun perheen kanssa eri paikoissa. Mä oltiin Thaimaassa. Ja mä oltiin Thaimaassa joskus 2015 tyyliin, 7 vuotta sitten. Mä olin 12. Mun pikkuveli oli 8-vuotias. Hugo jää hotellihuoneeseen. Meillä oli se niinku uuden vuoden illallinen tai joku tämmönen. Ja Hugo oli tosi väsynyt, se ei jaksanut tulla sinne. Sitten mä oltiin silleen, okei, no me mennään sit niinku äitin kanssa kahdestaan. Jää se nukkuu tänne huoneeseen. Ei sun ole pakko tulla, jos sä oot noin väsynyt. Se oli ihan silleen, ihan kiva. Ei mulla nyt hirveästi muistikuvia siitä silleen. Siitä on niin kauan aikaa ja ei siellä varmaan mitään ihmeellistä tapahtunut. Me ollaan oltu siellä jonkin aikaa ja vietetty. Et on mennyt monta tuntia. Mennään takas hotellihuoneelle. Me koputetaan ovea. Hugo ei avaa. Me ollaan silleen, okei, no se nukkuu niin sikeesti. Niin kuin, että yritetään soittaa sille. Puhelin soi siellä huoneessa ihan täysillä. Aivan niinku kuuluu rappuun asti se puhelin. Ei mitään. Huudetaan Hugoa siinä oven takana. Äitillä alkaa tulla semmosia kunnon vainoharrasuuksia, että no niin, Hugo on nyt kidnappattu niinku tuolta huoneesta ja se ei oo siellä enää ja me ei niinku enää ikinä nähdä Hugoa. Äiti sanoo mulle, että meissä käymään tuolla respassa, että mä jään tähän vielä koputtelemaan ja hakkaa tätä ovea, että jos Hugo vastaisi. No minä 12-vuotiaana mun hienolla englannin kielellä menen sinne respaan, yritän selittää sille respalle. Hei, excuse me! My brother is maybe sleeping in the room, or I'm not sure, but can someone please open the door? Ainakin se respa niinku ymmärs mua, mitä mä selitin, koska se lähetti talonmiehen tai vartijan avaamaan se oven. Äiti ei vieläkään kuullut mitään, niinku, mitään ääntä sieltä huoneesta, hakkaa siinä sitä ovea. Venataan hetki, se vartija tulee, se avaa oven. Takalukos. Hugo oli laittanut sen ketjun. Elikkä Hugo on huoneessa, tai se on kidnappattu parvekkeelta. Äiti tunkee päähän. Siitä välikästä. Silleen, miten se nyt saa laitettua tälleen. Ja huutaa aivan siis täysiä se. Se ove avaa ja säikäätiin. Kun äiti huusi niin kovaa. Hugo! Sit se oli vaan. Loppujen lopuksi Hugo sieltä kipittää ihan unenpöppörässä avaamaan meille oven. Ei siinä mennyt kuin tunti varmaan. Että me saatiin se vartija sinne avaamaan se ovi. Mulla on tänään synttärijuhla. Tää nyt on vähän semmonen niinku harjoitusmeikki ennen kuin mä meikkaan illalla uudestaan. No, mut ihan sika jännittävää. Koska mä en pitänyt mun 19-vuotissynttäreitä. Omien juhlien järjestäminen on aina niin stressaavaa, koska toivon vaan, että kaikki viihtyy siellä ja kaikilla on niinku oikeesti kivaa. Mun 18-vuotissynttärit oli niin onnistuneet, että vaikka tää nyt on ihan erilainen, tai se ei ole yhtään samanlainen kuin se juhla silloin, mutta mä toivon, että ihmisillä on yhtä hauskaa kuin mun 18-vuotissynttäreillä. Koska mun vieläkin puhun joidenkin mun friendien kanssa niinku niistä juhlista, että kuinka hyvät ne oli. Seuraavaan tarinaan. Tää ei oo kamalan hauska, vaan tää on kamala. Mä olin tulossa bussilla kotiin. Ei mä oon muuten varmaan kertonut tän. Mä olin lukiossa, just ehkä 2 minuuttia ennen mun pysäkkiä. Mä huomaan, niin kun, että mun takana on joku mies ja mä näen sen heijastuksesta, että se niin kun, tuijottaa mua koko ajan. Ja mä oon sit silleen, niin kun, että ihanaa taas joku tuijottelee. No sit just ennen mun pysäkkiä, silleen oikeesti 10 sekuntia ennen, mä näen sit heijastuksesta, kun se vaan alkaa hiplaa mun tukkaa tälleen. Mitä Pinja tekee? Nouseeko se ylös, alkaa huutaa sille miehelle? Lähtee pakoon? Ei. Mä oon näin. Se vaan jatkaa. Sit kun mun pysäkki tuli, mä heti juoksin vaan ulos sieltä bussista. Mä en edes kattonut sinne päin. Mut jälkeenpäin mietittynä just aina niinku kelasin, että ei vitsi, olis pitänyt tehdä näin ja ei vitsi, olis pitänyt tehdä noin. Mut ei tommoses, mulla on aina toi ongelma, että jos joku tulee ahistelemaan tai joku tekee niinku tolleen, niin mä jähmetyn. En mä tiedä nykyään, ehkä mä pystyisin jotenkin. Että on vähän rohkeampi, mutta en mä silloin hyvin helvetti, mä en pystynyt kenellekään sanoa mitään. Mä vihaisin riitoi, vihan vieläkin, mä vihan konfliktei. Niin sit se jotenkin heijastuu tuohon, että jos joku tekee mulle väärin, mä en osaa puolustaa itteeni. Tässä menee ainakin itsepuolustuskurssille tai jotain. Mutta kun kyse ei ole siitä, että pitäisi jotenkin osata tapella tai päästä jonkun otteesta irti, vaan
jos joku tulee ahdistelemaan vaikka sanallisesti mua, mä en osaa mennä sitä tilanteesta pois. Ja sit mulle joku sanoo, jos mä kerron jonkun tommosen tarinan, sit se on silleen, miksi et sä vaan sanonut sille ei? Miksi et sä vaan sanonut sille, että mene pois? Mä en pysty! Mä pyysin mun pehmolelulta anteeksi, jos joku niistä oli tippunut yön aikana lattialle. Se kertoo aika paljon siitä, minkälainen ihminen mä oon. Paitsi kerran! Mä halusin olla urhea nainen ja halusin puolustaa toista naista. Me ollaan juhlimassa, minä ja mun poikaystävä. Ja me kävellään siitä semmosia portaita niinku baaris. Ja joku jäbä istuu siinä portaiden reunalla. Sit joku muija kävelee mua vastaan ja kävelee mun ohi siitä. Se jäbä läpsäsee sitä muijaa perseellä. Sä et tee noin, eks niin? Mut tässä kohtaa mulla jotenkin, mä olin ihan näin. Mä menen sen jäbän luokse ja mä oon sille tälleen. Älä vittu ikinä enää tee kenellekään tuolleen, sä et voi koskea kehenkään ilman kenenkään lupaa. Perussetti, en tiedä, jokaisen pitäisi ymmärtää, että älä vittu koske kehenkään tuntemattomaan ilman niiden lupaa. Ja on mulle sille pinja, tuu, älä puutu tuohon asiaan. Mennään niinku eteenpäin, koska iän ties. Mä en. Se muija tuli takaisin. Se kääntyi ja alkoi nuolemaan sen äijän kanssa. Se oli sen tyttöystävä. Mutta en mä ois voinut tietää. Tätä tulee aina ihan liikaa. Mietän näin. Ei oikeesti mä rakasta ihmisiä, kenellä on oikeesti näin tummat pisamat. Se on niinku... Sama ikä kuin siinä Thaimaa-tarinassa. Mä olin ehkä 12, Hugo oli 8. Et Hugo oli niinku tosi pieni. Ei ollut ikinä käyttänyt yksin julkista kulkuvälinettä. Mä oltiin menossa Hugon kanssa äitin työpaikalle. Me tykättiin kesälomalla tehdä silleen, kun meillä ei ollut kesällä mitään tekemistä. Niin äitin työpaikalle oli joku meiltä niinku silleen vähän päälle tunti julkisilla. Niin sit se oli meidänkin semmonen kiva roadtrip yhdessä, että lähdettiin niinku bussilla seikkailemaan sinne. Ja normisti siihen reittiin ei kuulunut metroa. Mentiin niinku metrokamppiin, että sieltä pääsi jollain niinku eri bussilla tai jotain tämmöstä. Minuutin päästä tulee metro. Me kävellään tosi nopeasti niitä liukuportaat alas, että me kerätään siihen metroon, ettei tarvi niinku verrata seuraavaa. Vaikka siihen on joku 2 minuuttia sen seuraavaa. Me päästään siihen alas. Siinä on se metro. Me juostaan tälleen. Ovet alkaa mennä kiinni. Hugo, 8-vuotias pikku paskiainen, pääsee siitä välistä. Ujup, menee sinne metroon. Ovi menee mun naama eest kiinni. Hugo on metron sisällä. Mä en oo siellä. Mä katon Hugoa. Mä oon silleen, soita mulle. Soita mulle. Se ei ole ikinä ollut yksin missään niin kuin metrossa tai junassa tai missään tämmöisessä. Varmaan kaikki katsoi siellä metrossa silleen, mitä tekee. Mä oon tälleen, että hei, heti seuraava pysäkki. Kun se metro pysähtyy, ovet aukee, niin me ulos. Me parin metrin päähän siitä metrojunasta venaamaan. Mä tuun seuraavalla. Mä katsoin seuraavaa, oli joku ehkä 4 minuuttia tai jotain. Elämäni pisimmät 4 minuuttia. Hugo yksin kampissa. No sit mä tuun siellä metrolla ja sit Hugo vaan seisoo siellä silleen. Mä ihan paniikissa, että toinen on kampissa yksin 8-vuotiaan. Nämä kaikki tarinat nyt liittyy Hugoon ja meidän lomamatkoihin. Mutta ei se varmaan haittaa, nämä ihan helvetin hyviä juttuja. Tää oli vähän uudempi juttu. Mä olin varmaan joku 15 tai 16-vuotias. Hugo sitten oli 11-12-vuotias. Me oltiin Lesvoksen saarella. Siellä kaikki oli tosi kaukana ja piti käyttää niinku takseja koko ajan. Yhdessä vaiheessa me ollaan niinku taksissa ja mennään käymään jossain ja sitten tullaan niinku takaisin. Ja sit huomataan hotellilla, että Hugon puhelin on kadonnut. Me ollaan vaan silleen, hyvä ajatus ulkomailla hävittää puhelin, hahaha. Että joku on niinku varastanut sen. Hugolla on joku livesijainti tai tämmönen äitille päälle. No sit me nähdään se Hugon puhelimen sijainti ja huomataan, että se on jossain niinku aika lähellä tässä. Jossain. Että olisiko se tippunut niinku taskusta. No, mitä me tehdään turisteina tuntemattomassa maassa? Me lähdetään etsimään sitä. Me tilataan taksi. Näytetään sille taksikuskille se paikka, missä se puhelin on. Ja se ajaa meidät siihen. Sanotaan sille kuskille, että hei, venä tässä hetki. Me käydään katsomassa, että jos se löytyisi tästä jostain maasta. Siinä oli 2 asuntoa. 2 taloa. Tien molemmilla puolilla. Ja puhelin, se näytti, että se puhelin on jommassa kummassa. Se ei näyttänyt, että kummalla puolella tiedät se on, mutta että se on jossain siinä kohdassa. Me yritettiin kurkkiin vähän sinne pihalle, että jos se olisi jotenkin siellä tai jotain tippunut johonkin. En mä tiedä, miten me ajateltiin. Me kirjoitetaan lappu. Jos olette löytäneet puhelimen, tää. Please soittakaa tähän numeroon. Niissä asunnoissa, portit lukossa. Tun epäilyttävän näköinen mesta, molemmat. Me avataan portti sisäpuolelta, viedään se lappu sinne niiden pihalle. Me ei katsottu yhtään, että onko siellä jotain kilipää koiria. Me ei yhtään katsottu, että jos siellä on joku vihainen tyyppi aseen kanssa. Me mentiin siihen pihalle ja vietiin se lappune. Me sitten lähdettiin hotellille. Vitsi, siis me ollaan naurattu tälle niin paljon. Kaikki niinku vaarat, mitä tossa olisi voinut niinku tapahtua. Ja meidän tuurilla kukaan ei tainnut olla niinku kotona. Ai niin, me tyyliin koputettiin vielä oveen tai jotain. Me lähdettiin tonne jonnekin illalliselle korkealle
vuorelle. Yhtäkkiä meidän hotellin työntekijä tulee meidän luokse silleen, hei, teidän puhelin löytyy. Niin kuin, että se on hotellilla. Että se oli jäänyt taksiin niin kuin, sinne jonnekin väliin. Me oltiin ihan innoissaan ja kaikkea, niin kuin, että ei voi olla mahdollista, että niin kuin, mitä ihmettä ja kaikkea tämmöstä. No sit me mentiin sinne se illallisen jälkeen sinne respaan ja saatiin se puhelin. Mut jälkeenpäin mietittynä jotenkin tosi sketchy, että miten se puhelin yhtäkkiä löytyi sieltä taksista ja kaikkea. Että niin kuin, se puhelimen sijainti oli jossain aivan siis ihan eri paikassa. Sille ei ole tapahtunut mitään, niin mä oltiin vaan, että okei. Nyt mä näytän teille, miten mä teen mun eyelinerit, koska moni on kysynyt mun smokey eyeliner tutoriaali. Mä oon saanut tämmösen Jeffree Starin paletin. Ja nimenomaan mä laitan ekana tohon. Sit mä teen semmosen vähän niinku viivan ja pidän silmät aika rentona. Tolleen. Ja sit mä vaan täytän sitä. Sit mä otan vähän pienemmän siveltimen. Vähän korjailen tätä. Niin sit mä otan tähän pikkusiveltimeen ja mä teen tosi ohuesti. Ihan vähän semmoista tummuutta. Ja sitten eyeliner. Mä teen sinne Fox Eye. Ja ne on ugly ass. Mä blendaan niitä. Koska mä en tykkää niinku, että on tosi sharpit. Mikään. Tärkeintä on se mun mielestä niinku meikkaamisessa, että oppii sen, että mikä sopii sun kasvoille. Eikä se, että sä seuraat suoraan jotain tutoriaalia. Että tääkin niinku, jos sulla on samanlaiset silmät kuin mulla, niin toimii. Mut jos ei sulla oo, niin se ei välttämättä todellakaan toimi. Et kannattaa just soveltaa silleen oman silmän mukaisesti. Koska meillä kaikilla on ihan erilaiset silmät. Mä osuin tuohon mun meikkivoiteeseen, toi on meikkivoidetta. Okei, tää ripsiväri teki kyllä paljon. Mä kävin kattoo Tupacin leffaan silloin leffateatterissa. Ja mä kysyin, että miksi Tupac ei ite näytellyt siinä. Sen takia mä en kehtaa pitää tätä paitaa julkisesti. Ai niin joo, mä käytiin myös blokeilla kuuntelemassa 50 Cent. Mua harmittaa sikana, koska mä en tiedä teistä, ketkä oli siellä Blockfestien eturivissä, mut mä olin siellä niinku tosi lähellä lavaa. Mä en saanut mitään selvää, mitä 50 Cent lauloi. Mä en välillä tunnistanut niitä biisejä. Ja sit vasta kun mä kuulin, kun mun frendi lauloi sitä mun vieressä, mä tajusin, mistä biisistä on kyse. Että olisi pitänyt katsoa mieluummin vähän sieltä kauempaa sitä keikkaa, niin olisi ollut paljon ehkä nautinnollisempi. Nyt kun mä saan nostaa... en voi sanoa tuo. Nyt kun voin nostaa vähän vahvempia alkoholia kaupasta, niin aion tehdä drinkit mun frendeille, ketkä tulee etkoille tänne. Siis tää on ihanaa, kun on oma kämppä ja on näin paljon tilaa. Niin oikeesti pystyy kutsumaan frendei kylään silleen kunnolla, eikä meidän tarvii istua mun huoneen sängyn silleen. Ja muistakaa hei, ensi viikon loppuna 4.9. kello 14 kodiesittelyvideo. Hey hey, what you know? Who's the frog in the well? Y'all know where to go, stuck inside his prison cell. Bye bye, now you gone.